sä soitit suurin piirtein 2-3 tuntia sen jälkeen, kun toinen kaveri sitten samasta porukasta oli varastanut mut 40 ja se oli koko sen ajan haukkunut mua, ja sitten aloitit sen puhelun sillä lailla, että alat haukkuu mua siitä, että mä oon toiminut jollain lailla sillä lailla, mitä sä et edes suostu selittämään niin sun mielestä paskasti. Ja sit sä haukuit vielä sen puhelimeen koko ajan, ja sit mä joudun selittämään sulle takaisin. Eikö mä nyt halua nähdä sua, kun mä näen, että mun lapsiperhekavereita, joilla on oikeastikin jotain ongelmaa elämässä, eikä ainoa ongelma ole se, että ei saa loputtomasti huumeita.